No niin, tervepä vaan täältä Pihilajan perältä. Arveltiin tehdä tytön kanssa tämmönen heijastimen käyttöön liittyvä video tässä ja tyttö seisoskelee tuolla noin 150 metrin päässä, sillä on nyt tuossa huomioliivit päällä ja mulla on lähivalot täällä autossa ja kaukovalloillahan se erottuu tuolta aika hyvin. Lähivalloillakin kumminkin silmäsen siltä huomaa. No niin, sitten on tavallinen heijasti roikkumassa tuolla ja lähivalot päällä ja suurin piirtein sama matka ja harvakselta vilahtaa tuolla, mutta ei oikein erotu. Kaukovalolla näkyy sitten jo taas aikas mallikkaasti. No niin, sitten vielä tämmönen lähivalotesti, kun jalankulkija on tuolla tienlaijassa turvavyöhän torpees pimputtanut, mutta siitäpä ei kannata välittää. Nui, siinä olikin ilman heijastimia jalankulkija tuossa vasemmalla ja turvaliivit houkutteena tuolla aurakepissä, niin kyllä se vaan melko tärkeä osa on tuo heijasti. Tässä toki melko hyvät nämä kaukovalot on, että näillä kyllä erottuu aika hyvin, vaikka ei ookaan, mutta siitä huolimatta.